No, nyt on kilta luotu. Luulisin. Antas uudestaan. Mitähän se sitten Sitten täytyy tehdä. Tuolla on Guild. Always happy to see customers. Frapsin päällä. Nyt on gilda perustettu. Täällä on 3 jäsentä. Karmapänneri löytyy täältä. 5% karmapuffia. Template, road markeri. Influence. Tää on kun mä oon syystä nyt sanonut, että mä en oo niinku nyt representing tätä vittu. Okei. Sitten pystyn joinattamaan teille. Noin, pistin päivän messagein. 3/3. Se on upgraded. Varttu vuori PvP influenza bonusta www Fortification expa bonusta. Bonusta helve. Ihan vitu paljon kaikkia bonuksia www. Worldiin. Nyt alennuksia noihin kaikkiin. Embrace simplicity. Economy. Saamari, miten se tuolla on asekauppias maulustaa itselleni keihää? Sitten on arkkitehtuur. Mä menin kanssa harjoittamaan näillä eri aseilla ihan suoraan tänne PvP-alueelle. Siellä kun pystyy aika hyvin ilmoitteeksi niitä testailla. 5000 influenssaa maksaa satana 100 slottia Guild Wars. Jotain rankingeja, edit rank. Niin kaikki vaan officereiksi. Tuota membereitä. Tossa painetaan vaikka office leaderit. Onko mä heitetty enemmän? Noita pystyy olemaan niinku... Tässä voi niinku oikeudet määrittää noille. Mitä ne pystyy tekemään. Joo, kun mä just hain sitä semmoista, että onko tässä offu-chattia esimerkiksi. Mä otan tässä nyt tää Frapsia, niin täällä on just simmutteet. Voi tosta vaikka officerin pistää sitten vaikka että se ei voi officerit. Edit ranks. Teepäs musta offu, niin kokeillaan sitä, onko siinä chatti. Joo, minäpä kokeilen tuolla Roosterid, Cyprus, Remove Friend. Mä en vaan tiedä pystyn mä tekemään mitään, kuten edelleen sanoit. Mä en liputa nyt mitään. Pitääkö kilta ensin upgradeata, että sen voi tehdä? Mitäs pännivasaroita nää? Ei kerro mitään nää vasarat. Tell me, what are this? Whisper invent parent mail kick from guild block remove friend. Column filteri. Mä tein Nyt on Mikko on pupu ja me ollaan liidereitä. Nyt on monta hyvää isoa liideriä kyllä. Pistään tuolta liidereille vielä niinku. Ampuu, niin sä oot ite tehty joku oman rankin sinne vai? Joo.
Okei, mikä ränkki se on, vai onko se vaan joku random, mille sä annat jotkut oikeudet sitten? Täällä on niinku liideri, officerit, memberit tässä. Niitä varmaan tulee sitten enemmän lisää kuin mitä isommaksi niinku päivi. Siis meinaa, oli... mikä ränkki toi on? Toi on uudet tällä hetkellä. Se on officeri. Se on officeri. Joo. Jonka sait. Paina G:tä. Joo. Siellä on toi alhaalla ranks, niin sun pitäisi nyt kans pystyä tossa create new rank. Mä pistän vaikka tosta burger. Ja sitten pistetään sille. Ja no tosta ei pistetä ensin noin. Ja sille pystyy tekemään ikonit. Nyt tuli vaikka claim VV Forten admin lower ranks. No hei, nyt tiedätkö mitä? Nyt pitää olla kunnon mulla tuli heti semmonen kunnon homostelu mieleen. Pitää tehdä niinku tyylikkäästi, niin kuin ne oli jossain killassa tehnyt, että niillä oli, tiedätkö kaikki, että oli kiltaliidu ja sitten oli sen jälkeen oli Marshall, joka vastaa PvPstä ja sitten oli Guild Scribe, joka vastasi jostain. Ihan hyvin pistää semmoset WWW-PV-officerit. Täällä on semmoset RP-nimet, hei. RP-nimet. Meillä on nyt tuli jo 40. Täällä oli 2 silloin kun mä aloitin tämä no niin, Influencer Earned. Se on varmaan toi kuule toi. Hei, one Mikko, member locked for 10 influenssa. Sit saa kun joku lokkautuu sisään influenssa. Ei muuta kuin kaikki rämppää ihan vitusti sisällä ja ulos. Joo, musta se on per vuorokausi, mutta se on joku. Joku tossa on toi 2 tai 1 tuntia. Vaikka loma-ajaksi jollekin muulle liidulle noin, ilman että itse menettää niitä. Niinpä. Ja sit mä katon saaks sä poistettu multa liideriarvoja? Miten se tapahtuiskaan? Pistä siihen ei kun niitä olimme. Nyt mulla kaatu vittu. Tullas. Mä saanut rosterin kautta varmaan jotenkin. Noin, nyt ollaan takas ihmettelemässä. Joo, mä pystyn kato vaikka itteni muuttaa ombuksi. Mistä se muutetaan? Burgeriksi. Sitten mä en enää voi kään vaihtaa. Ai tolleen joo. Nyt sä oot niinku, pystytkö sä ottaa itses liideriksi pois? Heittääkö se jonkun väkisin niinku? Joo. Mikko on liideri nyt. No. Nyt me saadaan oikeuksia takaisin. No niin. Mä kyllä ihmettelen sitten, että jos mä oon luonut, niin mä pystyn enää editoimaan. Sillä on väliä kuka sen perustaa sen killan, kun se voi heittää noin niinku liidat sit sille oikealle henkilölle. Nyt mä en pysty mitään tekemään. Mikko, tuu takaisin. Anna meille takaisin meidän oikeudet. Ei koskaan. No, don't do this. Aika hauska, kun se noin niinku tosta vaan ilman mitään confirmationia tekee. Joo, Mikko kokeiles paina GT ja sit Ootan, mä oon tulossa. Mä online takas. Sit painat G oikeeta hirnäppäintä sinne niitten symboleiden kohdalla, mitkä on siinä nimien vieressä. No. Kudonlaista. Mä en edes, niin se oli jossain äijän luona. Niin mitä mun piti tehdä rosterit, no niin. Pistettä siitä. Jei, mampu. Pistän Cyborgsen Burgeriksi. Ei voi olla 2 liideriä vai? Tai en mä tiedä, onko se niinku kiltakoon riippuvainen. Mut vois nyt vähän testata Kaikki on aina passiivinen. Ei, kyllä se laittaa. Vois testata vähän influenssaa, mä menen tonne tekee vaikka yhden Niin siis sä et saanut muutettua mua liiduksi, mutta Mikko sai niinkö? Joo, ilmeisesti. Joo, kyllä, koska nyt me ollaan kaikki niinku passiveljiä. Me ollaan passiveljiä. Tiedä jostain. Joo, sitä ei pysty nyt ostaa ainakaan Joo. Stand down, niin se on varmaan niinku, että hei. Sitten ei liputa.
tosta Frapsi pyörimään ja näytän mitä vendori Guildissa on täällä. Guild Promoterilla. Täällä on tosta Guildi. Pitääkö se niinku ostaa toi se influenssalla sit se kiltapankkikin tuonne? Eikö siellä ollut? Excellent, let's get started. First we have to look at your current roster. One moment while check your record. Your members is inactive. You need more online represent member before you can give your bigger license. Elikkä yhden silverin maksaisi isompi lisenssi. Meillä ei ole tarpeeksi porukkaa, että sen sais ostettu. Siis niin, eikö se ollut toi Guild Stash on niinku 50-slottinen Guild Vault and Gold Storage? Niin, eikö se ole se enemmän just, mistä sä puhut? Todennäköisesti se on se. Kiltapankki. Joo, niin se on tuolla. Starter package, filter package, bank. Täällä on karaktereilla on yhteinen pankki, sama kuin Svotorissa. Eipäs kun tossa missä vitussa. Diablo 3:ssa. Täällä on noin tehdyt Pitäisikö lähettää bugireporttiin? Tulee tämmöstä vaihtuu grafiikkabugia kun ja kaikki vaan vieressä. Ja kaikki noi crafting materiaalit täällä on yhteisiä kaikilla hahmoilla. Loistavaa. Voi oikeesti niinku craftata oikein. Tuossa on kultpankki, mitä se sanoo. Ei, sorry. Joo, pitää ostaa joku vitu diipadapapaska. Nyt joo. Alussa kunnon raha keruu, että saadaan tää. Cool weapon. You break it, I break you. Me ei oo siihenkään oikeuksia, eikä armorinkaan varmaan ostettu mitään oikeuksia. Joo, ei päästä mihinkään. Suoritimme juuri äsken yhden eventin, saimme 20 influenssaa siitä, kun suoritimme kahdestaan sitten. Lukeeko se vielä tuolla influenssa-historyssä? Ei siellä lukee vaan joku locket, mutta me kuitenkin tuli 20 lisää tuohon. Ok. Mä en kanssa huomannut itse sitä, että oliks mulla jos niinku... Mä oon tarkkaillut että se oli 40, kun lähettiin tuolta Lion Artsista ja nyt kun suoritettiin toinen, oli 20 pongoa. Jälleen tuli influenssan, kun suoritimme yhden eventin. Nyt testataan sitten Classic-tehtävää. Kaverin säästämänä mukana. No nyt se on kompleettattu ja minä otan Pjorsin Appselin sieltä. What's next? Sitten hyppäämme ulos. Länsikö säkin samaan aikaan ulos? Ilmoittaa instance owner has left and you will be returned to Metrica Province. Ja vilkaistaan saimme kun... Noin. Vielä viiveellä. Eipä vielä ainakaan tullut mitään siitä. Ei tosta ei, se ainakin tuli nyt todettu, että tosta ei ainakaan vielä tunnu saamaan ainakaan kovin fiksusti. Influenssa, että enemmän tosta sitten kun suoritetaan noin niitä eventtejä tässä. Sieltä tuli kultaa ja 20 pistettä. Kyllä, näitä tuon. Satasella muistaakseni sai...
Voi ostaa ensin level 1 politiikkaa. Joo, ne on kaikki niinku, että saa auki, niin maksaa 500 influenssaa. Et ensin pitää tämmönen pikku pankki, mutta se on aika nopeasti kerätty, jos vaikka 6 kaveria vetää niinku. Jos jonkunnäköisessä porukassa, niin se on varmaan yhdessä illassa kerätty toi määrä. Hello. Plus muut. Hello. Hello. Jätkä pukeutu tollaseksi. Hyvin maat. Taas tuli 120. Ja sinne on päivän messagin muuttanut pikkasen. Joo. Se oli silloin jossain. Ja jälleen tuli 20 influenssaa, kun tapoimme tuossa Sepiroksen kanssa eventti hain. Ihanaa. Muuttaakohan toi niin paljon sitä, että tuli 2 influenssaa, kun Jani ei ollut eventtialueella, mutta minä olin ja suoritin sen. Se hauska tietää, että jos 3, niin onko se niin 3? Sä teit siellä jonkun eventin Joo. vai? Joo, okei. Okay. Elikkä tuli taas 2, kun Jani teki eventin tuolla jossain hevon vittu Anyways. Joo.